Tässä tulee viikon 42 sulkasatokauden viikkomakasiini. Eli luodaan katsaus siihen, mitä viikolla tapahtui. No, maanantaina emännällä oli lomapäivä ja hänet yritettiin nokkia hengiltä. Kato, minkä teit. No. Ja Elvistä syyllistettiin ihan syystäkin. No, tiistaina sitten emäntä sylitteli Elviiran kanssa. Elviira on meidän nuori tyttönen. Oletko ihana? Oletko? Oletko kultainen? Ja välillä oltiin sitten ihan kirjaimellisesti nokakkain. Keskiviikkona selvisi sitten Elviksen kampauksen salaisuus. Se ei suinkaan ole hiusvaha, vaan Marilyn. Koko loppuviikko sitten ihmeteltiin tämän meidän yhden postauksen suosiota. What? Tässä heräsi väki paniikissa tästä julkisuudestaan. Tai sitten ehkä todennäköisemmin jostain olemattomasta uhasta. Ja joka päivä on juteltu Elviksen kanssa. No, perjantaina huomattiin, että Keijolla ei ole kyllä nyt pelkkää syysmasennusta, vaan kuputulehdus. Saatiin onneksi kukko hoidettua kuntoon. Ja joka päivä Iltsu piti päästä syliin ja Elviksen jalalle kiipeilemään. Pölhakka on kyllä tyttönen tuo. Lauantaina emäntä ihasteli sitten oikein pörhäkkää marjaa pesulla. Ja sunnuntaina sit syliteltiin pikkuheidin kanssa. Ja huomattiin myös, että lumipallolla on sulkasato. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Bye!